rakastuin tähän paikkaan ihan tosi paljon jo heti sen ensimmäisen viikon jälkeen ja olin ihan, että vau, että no kylläpäs mä tykkäänkin olla täällä töissä. Mä oon Puriti. Mä oon sairaanhoitaja-opiskelija, mutta nyt mä teen kesätyötä tää Esperi. Mun ensimmäinen päivä meni tosi hyvin. Oli tervetullut olla. Mä tulin Esperi, koska mun kaveri sanoi, että tää on hyvä paikka. Hakuprosessi ei ole hankala. Tosi helppoa, että ensimmäinen oli yksi puhelu, minkä soitin pomolle ja sen jälkeen laitoin vähän sähköpostia ja sitten mä olinkin täällä jo töissä. Töihin mut otettiin vastaan ihan loistavasti. Työkaverit oli heti alusta asti tosi lämpimiä ja iloisia ja kukaan ei katsonut nenänvarttaan pitkin. Kaikki juttelee, moikkaa, vaikka oltaisiin ihan eri vuoroissa, niin silti moikataan. Ihmisten kanssa toimiminen on mulle merkittävää. Mun työn ja oikeastaan koko päivän suola on se, että jos mä saan jonkun toisen paremmalle fiilikselle, se antaa mulle itsellekin semmoista hyvää energiaa ja virtaa jaksaa. Se on mulle tärkeää. Mun työkaverit on ihan äärettömän ihania, tsemppaavia ja aurinkoisia. Tervetuloa Esperiin!